Terve kaikille! Meikäläinen on Rahitse. Meikäläinen on terve kaikille. Ja täältä löytyy ihminen vierestä. Esittele. Itseni vai? Joo. Minä olen Herbalisti, a.k.a. Juuso Herbalisti. Ja teen YouTubeen videoita, kaiken näköisiä. Mahtavaa. Mitä sä teet Assuilla? Mä tulin Assuille pelaamaan ja viettämään aikaa tuttujen kanssa. Mones Assu menossa? Nää on kolmannet. Mä oon ollut kahdella vinttereillä, eli nää on toista vintterit ja sit mä oon ollut kesäassuilla. Mikä on siisteintä Assuissa? Siistintä Assuissa varmaan on kavereiden tapaaminen ja ihan pelaaminen ja yleisesti tää niinku meininki täällä on mahtava. Mitä sä pelaat nyt? Nyt mä pelasin äsken LOLia ja mä pelasin tähän päin helvettiä, mutta silti sitä ja sitten mä PO2, Team Fortressia ja tällaista. Peruspelejä? Joo, ihan perus tällaista. Kaiken. Lanitatteko te yhtään, eli pelaatteko te porukalla? Nimenomaan porukalla, että meillä on niinku koko ajan melkeinpä porukassa pelataan, mutta on sit jotain sooloakin tullut pelattua kaiken näköistä. Soolo-ränkkiä 24/7. 22 level ei ikinä pääse sinne asti. Joo. Ai ei? Ei. Kenen kanssa sä oot täällä? Me lähdettiin Agilitiin ja sitten mun tyttöystävän kanssa lähdettiin 300 tänne ja sitten tossa on sattumalta ollut vieressä sitten tuttuja, niin ollaan juteltu sitten ja pelailtu niitten kanssa. Sä teet videoita YouTubeen. Kyllä, mä teen semmosen palvelun kuin YouTube. Joo, se on ihan hyvä, että sä tunnet sen. Joo, teen videoita, eli pelivideoita ja sitten mä saatan tehdä mä vlogaan nyt, mulle tuli uusi kanava, en tiedä tiedätkö, mutta uusi kanava ja mulla on herpailua, niin sinne teen ihan siis kaikkea. Sitten mä en halua kategorioida sitä oikein mitenkään, että se on ihan vapaata. Eli randomia kaikkea mitä tulee mieleen? Ihan siis mitä vaan, mä tykkään editoida tosi paljon, niin se nyt tulee ihan kaikkea. No jos katsojat on silleen, että mä haluan käydä ton kanavalla, niin minne ne menee? youtube.com/herpailua. Sinne kannattaa mennä. Ja jos sun pitäisi myydä sun kanava katsojille, niin mitä sä sanoisit? No mä sanoisin oikein mahdollisimman asiallisesti tän asian, eli menkää please, siellä ei oo ketään. Niin, mä otin sen noin. Okei, siis se on kumminkin niinku, ja varmasti menee ainakin 5 sinne. Joo, kyllä sinne on ennenkin niinku toimittu. Joo, sä oot ylpeä tosta sun esityksestä. Joo, kyllä. Tää ei voiko toimia. No joo, totta. Mitä tapahtuu Assun jälkeen? Mitä sä teet elämässä? Ai joo, mitä mä teen elämässä? Mä oon opiskelija ja varmaan Assun jälkeen mä kasailen koostevideota Assuista ja sellaista, että sitä tapahtuu ihan heti Assun jälkeen, mutta opiskelua, työssä oppiminen jatkuu. Sä tykkäät editoinnista, sulla oli vanha kanava sun friendien kanssa, joka ilmeisesti nyt on jäissä tai jotain vastaavaa, niin mikä sai sut editoimaan? No editoimaan mut saa oikeastaan innostus ylipäätään siihen niinku oppimiseen. Mä oon itse oppinut sen koko homman ja siis se uuden oppiminen siinä hommassa, se on ollut se mielenkiintoinen juttu ja nimenomaan se, että on niinku päässyt tekemään alusta loppuun itse sen jutun ja tälleen. Se on ollut hienoa siinä. Et ei vaan se editointi, mutta editointi niinku pääosin on se juttu, mitä niinku haluan kehittää itsellä. Nyt tulee aivan saakelin paha kysymys. Vegas vai Premiere? Vegas. Ei ollut vaikea. Minkä takia? Vegas sen takia, että mulla on siitä enemmän kokemusta nyt, niin paljon enemmän kokemusta, niin sen takia Vegas. Okay. Sä oot tehnyt myös, tai sä teet myös muitakin kuin pelivideoita, niin mikä sai sut innostua tekemään tämmöisiä sketsejä tai lyhytleffa-tyylisiä real-life-videoita? No siis monipuolisuus, se että just niinku oppii monipuolisemmaksi niinku editoimaan ja mulla on vähän semmonen, että mä kyllästyn aika nopeasti niinku erilaisiin juttuihin, pelejä ja tällaisia esimerkiksi, niin just sen takia niinku se, että se pysyy monipuolisen se juttu, niin se on niinku se homma siinä mulla, mikä niinku saa tekemään sketsejä ja kaikkea tämmöistä. Ja niitä on kiva luoda ja nähdä, että miten hän onnistuu, jos mä tekisin tollasen jutun. Että silleen vähän pistää haasteita itselleen. Joo. Sitten takas peleihin. Mitkä on sun lempipelejä, jos sun pitäisi heittää vaikka 3? 3. Tää on aika paha itse asiassa. Toi on itse asiassa mahdoton vastata sen takia, että se on niinku, jos on all time pelit, niin ei osaa yhtään sanoa, mutta tällä hetkellä voisin sanoa, että ehkä menee TF2 ja LOL ja sit siellä on
heitetään nyt vielä se PO2, niin sinne tällä hetkellä sitä on ollut viihdyttävä pelata taas. Palasin siihenkin uudestaan kodien maailmaan. Onko joskus ollut aikaa, että sä et ois vastannut TF2? Silloin ennen sen julkaisua. Niin, no mä vähän oletin, mutta... Siis joo, on mulla muutama hassu tunti TF2, 1600. Joo, siis silleen, että kyllä sä oot pari päivää käynyt mättämässä. Joo, aina välillä. Mikä siinä pelissä on niin hienoa? Mä en oikeastaan tiedä, se vaan niinku se on semmonen helppo peli, mikä voi läntää päälle. Varmasti jokaiselta pitäisi löytyä se peli, mikä niinku, kun ei keksi oikeasti mitä tekee, niin se helppo pistää päälle sinne vaan ja pitää hauskaa. No mikä genre? Ilmeisesti shooteri, mutta mikä on lempigenre? Menee aika vahvasti kyllä jo FPS:n puolelle. Et se on kyllä semmonen, joo, FPS. FPS. Mitä peliä sä odotat? Ootat sä mitään peliä? Tää on helppo. Tää on erittäin helppo. Bioshock Infinite. Sitä mä odotan ihan älyttömästi ja mun pakko sanoa, että mä en oo Suomessa silloin kun se julkaistaan. Mä tuun 2 päivää vasta sen jälkeen. Se tulee olemaan vaikeet, koska mulla on premium editioni tulossa sieltä postissa. Niin tulee olemaan vaikeeta 2 päivää. Mutta oli ihan varma, että sä vastaat uuden kodin. Ei herranjestas. Ei. Vanhois ihan tarpeeksi tahkoamista. Joo, okei, mut hei, erittäin isot kiitokset sulle. Promo vielä vähän sen sun kanavaa. Sano niille ihanat syyt, älä mene enää polville please. Mutta sano niille vielä joku hyvä syy, minkä takia niiden pitäisi just nyt heti klikata tosta alhaalta linkistä. No siis, mä en mene, mä lupaan, että mä menen tonne. Mut joo, eli siis Herpailua-kanava, se on ihan uusi, sinne tulee kaikkea, ei kannata olettaa, että sinne tulee jotain tiettyä, kannattaa olettaa vaan odottamatonta, eli sinne tulee ihan kaikkea. Ihan kaikkea. Se pelaamista kumminkin ja vlogaamista näin niinku pääosin, mutta ihan kaikkea. Sinne voi tulla ihan mitä vaan. Ja sinne on tulossa pian jotain ihan mahtavaa. Tämän pian. Okei. Ja mun on vielä pakko tähän loppuun sanoa, että tässä on tosiaan Mastermindi terve kaiken takana. Joo, kyllä. Oot sä ylpeä siitä? Mä oon oikeesti. Se oli sarjassamme, mikä oli hauskaa editoida oikeesti. Mä en tiedä siis mulla oli pirun hauskaa, kun mä tein sitä. Mä nauroin ihan liikaa ja se oli vaan hauskaa. Se oli tosi hauskaa. Se oli kyllä hauskaa vielä ennen sitä, kun me kehiteltiin sitä siellä. Nimenomaan. Eli ei voi sanoa, että mä yksin olisin keksinyt ton homman. Mä vaan käytännössä loin sen. Jep, mut katsi käy myös kattoo se, siellä on herpan pientä kamaa, niin suosittelen hyvin paljon. Joo. Mutta jes, erittäin isot kiitokset sulle. Ja me varmaan törmäillään täällä Lassuilla vielä. Kyllä, aivan varmasti törmäillään. Ei siinä. Yes. Kiitos. Moikka kaikille.